Moro ihmiset. Tää nyt on vielä testinauhoitusta. Mä haluan tietää, mitä tää kuuluu. Mä oon testannut tätä, no, miten mun puheäänet kuuluu tähän peliääniin nähden, mutta tää on myös samalla sitä, että ettei äänet kuulu kahdesti. Mä aikaisemmin tein tän videon jo eilen. Nyt on joku kolmas päivä ja tää on joulukalenterin toinen luukku. Mutta jossain syystä siihen videoon tuli äänet tuplana, tai jos totta puhutaan, niin vasen tää kuuloke tai kajari tuli oikean puolen niin jäljessä, ja oikean puolen puolimmainen kuuloke tai kajari tuli oikeassa ajassa. Mutta joo, mä selitän teille tämän pelin kohta puoliin. Mä käyn katsomassa, mitä tää kuulostaa. Ja sille. Joo, kyllä niin pitäisi kuulostaa ihan oikealta. Se oli ilmeisesti jostain käsittämättömässä syystä editointi ohjelman takia tullut tuommoinen epäsynkkä. Mä en edes tehnyt äänelle yhtään mitään, pistin vaan ne tonne timelineille ja rendereen. Mut joo, tervetuloa mukaan Let's Flashiin pitkästä aikaa ja tosiaan joulukalenterin luukku 2. Mä pistän tänään vielä toisenkin videon sitten. Tää on tosiaan eilisen päivän video. Mut joo, Shingeki no Kyojin, tai miten ikinä lausutaankaan, Kyojin tai Jitsin tai Kyojin tai en tiedä. Mut joo, no mä tykkään sanoa Shingeki no Kyojin, että kun taitan Tribute Game. Eli mä itse asiassa, kun mä pistin tän videon jo aikaisemmin tonne YouTubeen, niin mä unohdin pistää sen linkin tähän peliin. Tällä kertaa täytyy muussa laittaa se. Mut joo, henkilöille, jotka eivät tiedä, mikä on Attack on Titan, niin se on, jos ei nyt uusi, niin ainakin yksi uusimmista animeista. Ja ainakin uusin oman tietoni mukaan niin tämmösen kovan suosion saanut anime. Ja animehan on siis tosiaan japanilaista animaatiota. Tässä pystyisi tosiaan kirjoittamaan sisään, mutta en ole jaksanut tehdä, en mä tätä kuitenkaan pelaa niin paljon. Ja mä en tiedä yhtä oikeastaan, mikä tää snapshotti on, ainakin mitä Minecraftiin tulee, niin snapshotit yleensä tarkoittaa tommosia niin kuin esimaistia siinä niin kuin tulevassa versiosta. Tää peli taitaa olla jonkinlaista beta-vaiheessa vielä, ja kun mä menin tähän peliin, niin enable snapshot ja show snap shot in game oli päällä. Mä otin ne pois, kun en mä oikein tiedä, mitä ne on. Mut joo, ihan ensimmäisenä character creation, ja tehdään nainen. Pystyy laittamaan erilaisia silmiä, näitä on paljon erilaisia. Nää on se Levin silmät, aika järkyttävät naisille. Mut joo, pistetään tuo jo. Tässä erilaisia facial featureita. Tää Face 13 on oman silmä ainakin tyhjä, mutta Face 1 on tyhjä. Ei odota mitään. Laseja. Jotkut lasit vois olla ihan siis tämmöset Matrix-lasit, mutta jos pistää lasit, niin silmät jää piiloon. Sitten tässä on jännä, kun tää Face 1 on tämmönen tää, missä ei oikeastaan mitään. Sitten Glass 0, tai itse asiassa 1 ja 0, niin no, siinä on jotain. Sitten tää 9, joka on siis viimeinen, niin siinä ei ole mitään. Otetaan vaikka tosta 0:sta. Onko siinä armin hiukset? Joo, tosiaan animessa, mä kerron sen idean kohta, mutta siinä on päähenkilön armin. Mikasa ja toi Frank Jäger, ei se ole Metal Gear Solidista, se oli joku Jäger. Armin on tosiaan miesti. No, tommoset ja tommoset. Tosiaan nää Let's Flashit on aina ilmaisia, mitä mä pelaan, niin voitte mennä koittamaan, että tässä on Mikasa hiukset kai. Voitte mennä koittamaan näitä ihan miltä, miten itsestä tuntuu siltä. Tämä on hemmetin siis ollenen peli, mutta
pirun vaikea. Joo, siinä on kaikki. Haluaisin ottaa maku tosta. Ihan värejä on vaan kaksi. Pidetään tuo vaale, koska ollaan suomalaisia. Erilaisia kostumeita. Tässä on pääasiassa siis toi aluspuku ja sitten mahdollisesti toi paita. Tai sitten pelkkä tuo aluspuku. Siinä on hyvin pieniä eroja. Tyylin tässä. Trainees cardin. Vaikka tuossa pitäisi olla. Kyllä se vaihtuu tuon mukaan. En mä tiedä, en mä näe. Siis näissä on hyvin pieniä eroja. Just kun tyyli tää on vähän tommonen vihertävän killertävän kuin tää tavallisesti. Sitten on tyyli jotain niinku, siis tommosia niinku, no hyvin pieniä eroja. Mä ite tykkään tosta. Tästä näin, tässä on tämmönen skarffi. Ja tää on sitten muuten tuo tavallinen peruspohja. Tää on kai Mikasan toi puku siitä animesta. Viitta. Sitten se jättää viitan pois. Mä aikaisemmin otin sen mukaan, koska mä halusin tota ton merkin tähän. Ja tossa on tosiaan tota, no vois selittää sen nyt. Eli siis tota animessa on ideana se, että se perustuu aika pitkälti oikeisiin elämään. Mutta tota, jostain syystä, tuntemattomasta syystä, titaanit on tullut ja vallottunut suurimman osan maailmasta, tai mitä tästä tämä päähenkilö tietää, niin tota, ne on ajettu tuommoiseen linnoitukseen ja yrittää siellä sitten pidellä puolia niin siinä. Ja tota, siellä on siviileitä, mutta tota, siinä pystyy tota, kaikki halukkaat voi osalle niinku mennä armeijaan ja taistella niitä titaneja vastaan. Ja nämä, jotka aloittavat siellä armeijassa, vai mikä se nyt sitten onkaan, niin aloittaa tämmöisellä training squadissa. Sitten siitä ne graduoituu, mikä valmistuu. Sitten tota, joko kolme vaihtoehto on garrisoniin, militaripoliisiin tai survey-copsiin. Ja survey-copsiin pääsee harvat ja valitut. Garrisonissa tota, Suomen puolustaa sitä linnoitusta siellä ja militaripoliisi sitten suojelee siviileitä, kai enemmänkin pääasiassa noita ylimistöä siellä, ja sitten survey corps sitten noita jahtaa niitä titaaneja jossain siellä ulkona siitä linnoituksesta. Mutta mä oon niin huono tässä pelissä, että mä pidän ton training squadin vieläkin, mutta mä viimeksi pidin tota ton viiton, mutta nyt mä tarvitsen jättää sen pois. Mä tykkään tässä enemmän, toi skarffi näkyy ihan kunnolla. Hiusten värit. Tää toimii jotenkin RGB:n tyyli, eli siis red, green ja blue. Tää on sininen ja tää on vihreä ja tää on punainen. Sitä näitä yhdistelemällä, niin saa vaikka keltaisen ja violetin ja valkoisen ja laittaa tänne näin, niin mustan ja no, hei. Ja tuossa oli toi sininen ja sitten vaalea sininen ja joo. Mä haluan itselleni tommosen vaaleanpunaiset hiukset. En tiedä miksi. Vaaleanpunainen semmonen syöttiväri. Joku oliko se näin? Tossa aika hyvä. Sitten tota, täällä on tota SPD eli speedi. Gas. Tosiaan näistä gearista voisi sanoa sen verran, että nämä kulkee siinä nimessä ja tässä pelissäkin. Tässä pelissä on suurin osa, tai suurin idea just tässä niin kuin maailmassa liikkumisesta, vaikka tämä maailma tässä nyt ei olekaan kovin iso per kenttä. Mutta tota, tosiaan tässä on tämmöiset niin kuin mattoveitsen kaltaiset tommoset, niin kuin terät, bladeit, ne pystyy vaihtamaan sitten. Tuolla on tämmöiset neljä molemmilla puolella, niin siellä on vaihtoterät ja tässä on tommoset haat, niin ne pystyy kai pudottamaan siitä. Ja sitten tota, tossa on tommonen tota, pullo, niin siinä on kaasua. Ja tota, tossa tulee tommoset tota, koukut, millä tota, ne
lukittautuu seinä ja liikkuu sitä mukaan tuota korkeammalle ja nopeammin. Ja silleen tuossa tulee, on se riili, missä sitä narua tulee köyttä, mitä se ikinä onkaan, kettinkin vaijeri. Se on varmaan vaijeri, joo. Ja tosta tulee se takaasu sitten, millä ne boosti sitä vauhtia. No, ihan varmaan näistä. Noita taitaa olla tuommoista niinku huotrit tai jonkinlaista semmoista. En oo ihan varma. Mut joo, otetaan kaasusta pois. Se kuitenkin pystyy helposti täyttämään tässä pelissä, niin se, sitä ei tarvitse kovin paljon. Blah, eli Blade, luulisi. Se on, mä en ihan varmaksi mene vannomaan, mutta mä veikkaan, että se on damage. ACL, niin mä en yhtään tiedä sitä, mutta Heidi eilen arvelin, että se on tota accelerationi. Eli siis miten nopeasti liikkuu tää niinku boostaa vauhtia, niin sanotaan, että niinku mä yleensä autopeleissä otan aina accelerationin tota, tai siis acceleration on siis kiihtyvyys. Mä yleensä autopeleissä otan accelerationin, tai siis kiihtyvyyden mahdollisimman korkeaksi speedilleen, niin väliin. Ehkä mä tässä pelissä haluan tota speediä enemmän. Skillsetti. Mikasa, sillä on tommonen, tässä on kaksi erilaista hyökkäystä, on perus attackia, sitten tommonen erikoisempi hyökkäys, niin Petra tekee tommosia, Mikasa tekee tommosia, Levi tekee tommosen hienon pyörähdyksen, mä tykkään käyttää sitä, mutta käydään nää kaikki läpi. Sasha ilmeisesti syö jotain, liikkuu nopeampaa hetken aikaa. Jean tekee tommosen pyörähdyksen. Markolan kanssa jonkinlainen taunti, kuin myös Arminilla. Joo. Mä tykkään tossa Levinosta. Joo, sitten tallennetaan ja tässä on sitten, että voisi ottaa etelleen muitakin pukuja. Mutta tässä on, niin, no siis tässä on ihan siedettävät tommoset niin pukuvaihtoehdot, mutta ne on kuitenkin sen verran vähän, että mä menen tälle ihan vaan yhdelle. Eikä mä niitä nyt tässä tarvitse muutenkaan. Mutta tosiaan, jos mä en ole ihan varma, mutta jos sulla on käyttäjätunnustelä, niin se saattaisi tallentaa nämä nämä puut, mutta kun ei ole, niin joutuu tekemään noin aina kaikki uudestaan. Ja tossa tosiaan näkyy, kun Mikasa tuossa käyttää tota Manu Evergieri, eli siis tota vajeri ja koukkuu siinä päässä. Ja tota, tää on siis tossa, tässä olisi multiplayerikin, mutta mä en uskalla mennä sinne vielä, tai en uskalla mennä. Että tää on siis pääasiassa siis tän tarkoitus on olla tota tommonen niin kuin monin peli, mut mä vedän tätä nyt yksin. Kostumit pystyy, tästä pystyy valitsemaan hahmon, tai sitten toi setti ykkönen. Tässä olisi kostumitkin pystyisi valitsemaan erikseen. Itse mä en oo varma, pystyykö sä tota, no siis esimerkiksi jos Mikasan ottaa, niin kostume 1, 2, 3. Mut sinänsä pelaajalla itsellä on sitten niinku set 1, 2, 3, on sitten noin puvut, niin mä en ihan varma näistä sitten. Päivän ajan pystyy vaihtamaan, mutta ei, katsotaan niitä vielä. Kameratyyppi, tavallinen, mä käydän nää kaikki. Mä tykkään tosta TPS:stä, mutta tavallinen, miltä on tarkoitettu World of Warcraft ilmeisestikin. Tarkoittaa siis nousta MMORPG-tyylistä ja sitten third person shooteri. Mut joo, mennään tutorialin läpi. Ja mä yleensä tota, vedän nää pelit, tai nää Let's Flashit sen pienen pelin läpi ja se on siinä, mutta mä en tosiaan halua pelata tota, tai tota, mä en halua mennä tonne nettiin, niin tätä on vähän vaikea päästä yksin läpi. Mut joo, alkuperäinen idea tässä pelissä olisi semmoinen, että niinku pysyy tähtäämään näin ja tälleen. Sitten siellä pystyy vaihtamaan se. Tää on nyt se vovityyli. Pitäisi panna hiiren kakkonen pohjaan, että tota, oho, huppis, pystyisi liikkumaan. Mutta mulla se on pindattu tohon. Tai toi hiiren kakkonen tohon. Ketä nyt onkaan? Erikoisyökkäyksiä. Tää sanoikin, että if you are using World of Warcraft camera mode, you'll need to reassign the special attack. Että joo. No sense. Change quality. Mä eilen tosiaan koitin pistää sen tota tonne mahdollisimman alas, mutta se pitää peli kaatu sitten, kun mä pyrin jonnekin tälle, näille mainin. Mä en tiedä, onko tässä kaikkein huonoin vai kaikkein paras, mutta se sanoi mulle, että ei pystytty löytämään
haluamaasi resoluutiota, niin olko. Kamera distance. Pidetään. No, okei. Okay. Vielä tosiaan saatan valiko auki ja pysyy lähtemään tässä pois. Ja sitten tämä on perus third person shooteri. Mä tykkään katsoa tätä, jos kukaan tietää. On pelannut jotain third person shooterit, vaikka Kunstedueli, niin tietää, miten tämä toimii. Pistän toi. Tää on varmaan kai. Ja tosiaan, nää liikkumiset tässä nyt tullaan näkemään kohtuutta. Eli siellä kameran moodia, äkkiä pystyy piirtämään kursori, mutta kyllä mä taidan pitäisi. Tässä ei kyllä mitään ampumista oletetaan ihan vaan tuolla miekalla huitomista. Mut joo, mennään eteenpäin. Vasemmalla shiftillä hyppää. Ja mua ärsyttää aluksi, että miksi tossa se on left shifti. Mut se kannattaa unohtaa täysin, että tässä pelissä ylipäätään olisi minkäänlaista hyppyä. Koska sitä käytetään varsinaisesti aika vähän. Mä vaihdan se eka tohon mikään välilyöntiin. Mut siitä tulee sitten tosiaan toi manöverikieri. Oho, hemmetti. Niin se on paljon parempi käyttää siinä tossa tässä välilyönnissä. Guula tulee vasemman puolimmainen nos ja Eila tulee oikein puolimmainen. Ja sitten jos painaa yhtä aikaa, niin se ampuu tosiaan sitten yhtä aikaa. Mut siinä on semmonen ero, että jos painaa niitä yhtä aikaa, niin se ampuu tolleen. Ja jos painaa välilyönti, niin se ampuu tolleen sivulle. Sitten tulee kohta. Näkyy, että mikä hyöty siinä on. Ja tossa alhaalla näkyy toi mun hahmo alla. Tuommoiset merkinnät. Siinä on ihan keskellä joku tommonen. Se on varmaan merkkaa itse asiassa että mikä special attack tyyli mulla on. Se on varmaan toi levin ja toi meina. Sitten siinä on tommoset kaasupullot ja siinä takana tommoset niinku, tai ihan kaikkea reunimaisella tommoset veitsimerkit. Eli jos painaa R, se heittää nää terät pois ja ne kuluu tälleen. Nyt mun viimeiset bladeit käytössä, jos tekee näin, niin mulla ei ole mitään tapaa enää hyökätä, tai mahdollisuutta hyökätä, ja voin yrittää laittaa uudestaan, mutta ei onnistu. Tässä tuolla on, mutta onko se tää tutorial ollut jatkuu, en tiedä. Ja seinällä pystyy juoksemaan, ja jos hyppää korkealta, niin se ei haittaa. Se olisi kyllä, niin se helpottaa peliä huomattavasti, mutta se tuossa omalaisessa tuommoisessa niin sarjassakin on, että niinku, nämä on siis ihan vaan tavallisia ihmisiä. Oho. Että jos putot korkealta, niin sä kuolet. Nyt se olisi ihan hauska lisää tähän peliin. Hei, mehän nyt. Sitten. Tässä nyt opetellaan tämä, miten tätä käytetään. Ja tuohon tulee tuommoiset nuolet. Tällä kertaa mä en tee sitä virhettä, mä hyppään suoraan tuon seuraavan alueen ohi. Mut joo, tohon tulee tommoset nuolet. Näette ton mun crosshairin ylä- ja alapuolella. Se tosiaan näyttää tuonne, että niin minne mä pysyn ampumaan tän mun välilyöntijutun. Tää on aika hankala. Niin tossa nyt näkyy tuolla, se osoittaa ne noihin molempiin noihin. Jos mä ammun sen vaikka sille, että se näyttää vain tuon vasemman puolella, sen se puu ohi tuosta toisesta. Tämä on suhteellisen hankalaa. Ja mä oon erittäin huono käyttämään tuota. Oi hitto, ei älä mene ohi! No niin, tässä meni toi. No okei, ei mun tarvinnut ladata. No mä annan sen ton täyttöpisteen teille kohta. Tai myöhemmin, siis kun mä oon ehkä joskus päässyt tämän läpi. Mut joo. Mä oon erittäin huono käyttämään kaasua tulee siis kun painaa ton hyppynapin pohjaa. Et se saattaisi ehkä helpottaa mun peliä pikkusen, jos mä opettelisin käyttämään sen, mutta sitä, mutta joo, siinä on titani. Tommosia pitää tappaa ja kuten animessa ainoa tapa tappaa ne on viiltäneet niska auki.
tosiaan kontrollilla tulee väistö, jos painaa oikealle, niin se väistää oikealle, ja painaa eteenpäin, niin se väistää eteenpäin, ja vasemmalle, niin väistää vasemmalle, tai taakse, niin väistää vasemmalle, mutta jos painaa sitä ihan vain ilman, että painaa mihinkään suuntaan, niin se hyppää siihen suuntaan, mihinkä sun hahmon selkä on, eli nyt se hyppää tuonne eteenpäin, ja nyt se hyppää taaksepäin, ja nyt se hyppää oikealle. Ja tosiaan animessa toi Levi käyttää sitä sen erikoishyökkäystä ihan vaan silleen, että niinku se ampuu ton köyden tonne jonnekin taakse ja pyöräyttää vaan tosta sen niska ohi, mutta tää on ihan hemmetin vaikee tähän tässä pelissä. Oho, nyt tulee kuolema. Joo. Ja näin helppo on kuolla tässä pelissä. Mä sniikkaamaan sen luokse. Ja kyllä viime videossa mulla meni ihan helvetin kauan aikaa. Tai siis niinku siinä ekassa kerrassa mulla meni ihan helvetin kauan aikaa. Tappaan noin. Nyt! Sainko mä sen? Oi, nyt mä oon jumissa. En saanut. Noin! Mä sain sen! Toisella yrittämällä. Uhuu! Mulla meni siinä ekalla kerralla 10 yritystä. Kun aina siinä on ongelmana se, että ne aina osoittaa, niinku seuraa sua. Ne ei missään vaiheessa kadota sua, ne näkee sut melkein senkin takaa. Ne kuulee sut miljoonan kilometrin päässä, niin ne koko ajan sun naama suhun päin. No okei, jos naaman hyökkää, niin ne vähän suunnaantuu siitä, mutta siinä ei todellakaan tarpeeksi aikaa päästä sen niskaan kiinni. Mut joo, mä voin yrittää uudestaan, jos mä painan teetä, mutta olkoon nyt kuitsia. Mennään battle trainingin. Pitää valita tuo aina uudestaan. Täällä on sitten tommonen 7. Tää on sama kenttä kuin äsken. Täällä on 7 vihollista. Mä oon parhaimmillaan ehkä saanut näistä 2 hengiltä. Mut ei osunut. Ja tosiaan tonne ei kannata hypätä tai no, kuolee. Se hyppii. Tosiaan jos tonne niskaan jää liian pitkä aikaa, niin se osaa kyllä tätä napautusta pois sieltä. Se on kyllä naurettava, että niin kuin se peli, ei kun siis anime alun perin se vähän niinku rikkoo omia sääntöjä, että eikö se on silleen tätä niinku, että ei niitä titanoita voi millään tappaa, ne on ihan voittamattomia ja sitten kuitenkin käy ilmi jotain, että niinku ei osunut. Käy ilmi, että ne pystyy tappamaan ihan vaan silleen, että niinku hyökkää niiden niskan. Osuu siihen nyt. No ei, oho. Ja sitten ne antaa niinku huitelekin menemään, kun mitkäkin supermiehet. Että niinku mikään titani ei oo enää ongelma. Oho. Mitä tästä systeemikin on ärsyttävä? Jaha, ja nyt mä kuolin. Otti mut käteensä. Louskis. Sen pitäis tunnantua tosta kyllä, mutta joo ei. Ja huomaatte, että mitä mä voisin näyttää. Tarpeeksi käyttää kaasua tossa, niin jaha. Jätän tossa, niin se lopu. Tai siis ei lopeta käyttämässä se kaasu. Huomaatte, toi kaasupullo tossa alkaa tyhjentymään kohta puoli. Joo, pikkusen lähtee pois. Näette, kun mä otin nyt, käytin ne terät pois, niin ne hävisi tolleen, no niin. Samalla tavalla myös kaasupullot häviää. Itse asiassa kaasupullo on 2 silleen molemmilla puolella. Ja niiden vieressä kai on tommoset terät. Ehkä kai kertoo että missä kunnossa ne mun terät on. Mut joo, mä en millään sanota kaikkia 7 hengiltä. Ehkä niinku kaverin kanssa voisi saada, mutta sitten
City. Ja jotka on katsonut sitä sarjaa, niin tunnistavat varmaan tämän paikan ja tällaista viisosta, niin tämä ei todellakaan ole yksin pelattava, mutta joo. Sarjassa tämä paikka tosiaan on aika paljon isompi. Että niin kuin, tietenkin pelithän totta kai aina... Oho, kato, löysin hienon glitchin. Seinälle juoksuu, wow. Jännen. Niin, animessahan tämä paikkahan on siis todella iso. Tämä on täynnä taloja. Tämä on siis ihan vain yksi tämmöinen niin NS-sisäänkäyntiosa koko sitä linnoitusalueesta. Ja niitä muureja on semmoinen, mitä niitä oli, 3. Mutta ettei siinä, no en mä spoila mitään. Ja ne taistelee niiden puolesta, että niinku pitää se jo. Tällaisena. Ja sen tässä pelissä kai on jonkinlaisia tommosia niin kun omallisia haasteita, että ei ole ihan vaan että niin kuin pelkästään että niin piestän titaneita, että se sanoo, että niin kuin pitää jeekeri suojella tässä, kun se menee ja tukkii ton ja pitää taistella jotain tommosia female titania vastaan ja tällaisina, ja tähän tulee kaikenlaista muutakin, mutta joo, pysyn tässä kentässä. Täällä ei ole mitään, vaikka täällä pitäisi olla se kaupunki tai seuraava alue linnoitusta ja silleen, mutta kyllähän tämäkin alue tässä riittää vallan mainosti. Ja tosiaan nettipelissä sen verran, että sä pystyt pelaamaan netissä näillä titaneilla. Ja jos joku pelaaja menee kämppimään tänne muurin päälle, niin mun ymmärtääkseni, mitä mä oon yhden videon, tai no muutamankin videon kattonut tätä peliä, niin ne pystyy juoksemaan näitä muureja pitkin. Mut joo, siis se alue, mitä niillä ihmisillä on, niin se on ihan jäätävän iso, että se saattaa ehkä tuntua, että niinku tämä alue tässä on se koko yksi puoli niinku sitä linnoitusta, mutta siis tää on tosiaan siis tämmönen vaan niinku sisäänkäyntiosa, ja sekin on siis paljon isompi. Ja tosiaan, kuten sanoin, niin tästä ei voi kuolla, jos hyppää korkealta. Noin. Saanko mä tuon hengiltä? Mutta tää, joo, tää näyttää tuossa crosshairissa toi, että niinku, riittääkö toi mun... Toi. Grappling hookki suoraan eteenpäin. Nyt se riittää. Ja totta kai sinä huomat saman tien. Ei, ja otti mut kiinni. Rouskis. Ja tosiaan toi oli päivässä aikaan toi... No ei sellainen merkitys, minä en, mikä sulla... Dawn on sitten vähän tommonen tummempi. Ah niin, tässä on tosiaan tää latauspaikka. Nyt kun... palataan. Mikä on tää yksi niissä päähenkilössä. Tähän kun vaan menee, niin... Se täyttää se automaattisesti ja näin. Mulla on taas kaikki täynnä. Ja toi kai voi loppua ikinä. Ja levintäpä toi spesiaali oli toi kierrehdysjuttu, niin täällä on tommonen, että se vetää tommosen alaspäin vetävä juttu, ja sitä ei pysty lopettamaan millään tai mitään. Huomattu, että on paljon pimeämpi. Ja... Sitten toi night time. Ja tosiaan difficultyjakin on, että normaali, hard ja abnormal. Mulla ei mitään hyvää, mitä ne on, mutta toi normaalikin on jo ihan tuhottoman vaikea. Että... Joo, sitten yöaika. Tässä on tämmönen hauska flashlight-efekti. Tai on kyllä niin. Kameramies antaa valoa. Mut joo, leikitäs tästä täällä pikkusen. Oho, uppista. Tos kiva kyllä, jos sä saas semmoset niinku kunnon tommoset niinku korkealta putoamisen fysiikat. Jos menee liian lujaa oho, uppiskas, nyt tulee 3. Jos lentäis liian lujaa seinä, niin litistys ja
jos päälleen korkealta, niin kuolee silloinkin. Mutta. Joo, sitten loput kentistä, Foresti. Tällä taistella on Female Titani vastaan animessa. Nyt on vain niitä perustitaneja. Ja tota, Manover, nää käyttää myös hevosia tota niinku aika paljon tohon liikkumiseen. Kyllä se pätkii. Niiden pääasiassa kulkee täällä niinku. Mä pikkusen oppinut käyttämään tota kaasua. Ja tosiaan tota kiori pitää pohjassa, muuten se päästään irti. Se on ihan loogisikin. Mutta mä haluaisin kyllä semmosen tota, että niin kun se olisi parempi, että jos mä ammun vaikka tohon noin, niin mä pystyn käyttämään tota kaasua. Niin kun mä painan vaikka vasemmalle, niin se käyttää sitä kaasua ja se liikkuu silleen vasemmalle. Mut sinänsä eihän tota kaasun tota suuntaa pysy muuttamaan mihinkään, että se on vaan toi yksi, että yksi suunta, ja se on sitten toimii tällä yhdellä napilla. Et sen puoleen. No sitten tota toi, että niinku, jos mä haluan liikkua vaikka tonne vasemmalle päin, niin se ei hirveesti oo mitään iloa, että minkä päin mä, tai sitä ei sinänsä pitäisi olla mitään hirveesti mitään iloa, että minkä päin mä haluan liikkua. Ja taas tulee tämä. Mitähän mä olin sanomassa? Tää peli olisi kyllä erittäin hauska ottaa niinku pelata, jos tässä olisi semmonen kunnon MMORPG. Ja siis ei semmonen niinku World of Warcraftin kaltainen MMORPG, vaan siis ihan vaan siis nimensä mukainen massiivisesti mulle pelattava ja sitten lisäyksessä sitten toi roolipelaaminen. Ja tässäkin on semmonen pieni semmonen, että pystyy tota bladien tehokkuutta laittamaan ja speediä pystyy laittamaan, mutta siis semmonen ihan kunnollinen osa. Ja sitten tota liikkuu sitten koko maailma osa tälleen ja sä aloitat sitten tota niinku ihan siviilinen ja liitet training squadin ja sitten siinä pelissä liikutaan taas just niinku tällä tavalla. Se olisi niin hienoa. Ai niin, tosiaan, sitä mun piti sanoa. Ja tota, nää liikkuu tota tolleen niin kun tuossa maailmassa tuolla. Ulkona siis tästä metsästä tohon. No, ei ole väliä. Ei ne mua kiinni se. Nää liikkuu ulkona tuosta maailmasta, kun ei oo mitään puita tai taloja, niin ja pitkiä matkoja, niin liikkuu hevosilla. No on vähän tota, no kehittynyt jonkin verran tota niinku teknologiassa. Sillä on nää manuverkierit ja nää miekät ja tämmöstä näin. Sillä on kuitenkin semmoista jälkeenjäänyttä teknologiaa, että niillä ei oo autoja tietenkään, kun peli saa vähän ehkä vaikea saada. Ja sillä on tommoset vanha-aikaiset tykit käytössä. Mut joo, tässä on, näillä on heikkoutena se, että jos näillä ei oo mitään paikkaa, minkä ne käyttäis niitä grappling hookkeja, niin. No vähän. Se on vähän oivoi tilanne siinä kohtaa. Mut toki hän pystyy aina. No, mä niinku tulee levin pyöräytystä. Ei. Tuossa pitää olla todella tarkkana. Noin, siitä sain yhden. Ja kyllähän tää tälleenkin onnistuu. Ilman, että tarvii taloja tai puita tai jotain. Ja sehän ne tekee aina animessa paljonkin. Mut kyllä se vaatii aika paljon pokkaa, että niinku uskaltaa mennä tekemään näin. Että niinku voitin just kaksi hullua titania one on one. Ilman tätä manuverkierejä se ei kyllä onnistu, mutta come on.
come on. No niin, sain mä sen. Kolme maissa, 13 edessä. Eikö anteeksi, 12. Tämä nyt näitä yritä. Ihan turha edes yrittää. Siis kyllähän se on mahdollista siis saada nämä kaikki, mutta... Ai, no niin. Humanity fail. Joo, sitten... Tämä. Sama kenttä, mutta tää on wave-tyylinen. Ja jos joku on joskus pelannut tommosia jotain... Tower defensea tai vastaavia, niin... Tietävät, että niinku veivit on tämmöset, että niinku tapaat tietty määrä vihollisia ja tulee uusi veivi ja luultavasti vähän enemmän ja, tai vahvempia vihollisia. Täällä pitäis kolme jossain olla ja mä en tiedä onko tässä jotain maksimi, mutta ei välttää tässä enempää. Ja näistä nyt ei ainakaan ilmeisestikään pysty valitsemaan tommosia näitä erikoskenttiä. Tunte. Kielen pystyy valitsemaan, ei ole suomea. Mutta siis kun puhun vaikka sitä female titanista, niin en tiedä mistä semmoisen löytää. Ja sitten jos laneella pelaatte vaikka kavereiden kanssa, niin ja alkaa titanien pieksyminen tylsistyttää, niin voitte mennä vetämään tämmöistä reissiä tossa. Ei hitto. No, osuunut johonkin. Ja no, eihän tässä mitään aikaraja ole kyllä, että, mutta jos haluatte voittaa kaverinne, niin pitää olla nopea. Olisin ihan, koska yleensä siis tosiaan Let's Flashissa mä vedän ne pilit läpi, niin ehkä niin tämä, jos mä vedän tämän läpi, niin ehkä tämä lasketaan. Ja vaikka mulla nyt ei mikään kiire tässä olekaan, että mun ei tarvitse voittaa ketään tai ei ole mitään omaa aikakaan rikottavaksi, niin voisin yrittää vetää tää mahdollisimman nopeasti. Ja eilen kun mä pelasin, niin mä yritin vetää tätä tai siis vetää tätä näin, mutta tuli yksi este ja mä en sitten vittu sitä jatkaa eteenpäin, koska tuntui siltä, että mä olin jo pitänyt tätä hemmetin pitkään, että se oli 37 minuutin video. Et jos tuon punaisen osuu, niin käy näin, mutta pääsen jatkamaan ihan vierestä, niin ei haittaa. Ei. Ei. Osu nyt johonkin. Ei. Mä en päässyt tästä eteenpäin, mutta nyt. Ja siis jos tuo pitäisi nopeasti yrittää vetää, niin ei tule mitään. Mä vedän tää hitaasti ja rauhallisesti. Katsoa mitä siitä tulee. Ja nyt kun mä yritin tossa äsken vetää tonne, niin mä menisin oikealle päin, enkä tohon seinään päin, niin ei sitä mitään iloa. Se olisi paljon helpompaa, ettei tarvitsisi käyttää tuommoista niinku ylimääräistä nappia tuohon kaasun käyttöön. Koska painan ihan vaan vastiin, niin se olisi paljon kätevämpää. Osus ei. Mä en ymmärrä, miten tosta pääsee. No, tosta pääsee. Vähän. Käytti nopeutta. Tää seinällä juokseminen... Kuntsissa on tehty, mitä mä siis äsken just puhuin, niin... Kuntsissa toi seinillä kiipeily on tehty todella hyvin. Mitä, onko tossa siis joku näkymätön seinä, missä mä en pääse? Ilmeisesti. Älä... Vähän on pohjini, niin siinä on hirveä delay. Ja ei, sit se heittää mut suoraan tohon noin. Yläty, osu, ei. Mä vedän tän vielä.
Ei. Jotenkin tässä pitäisi pystyä saada vauhtia, mutta en tiedä, että mitä. Mä voisin suoraan hyppäämään tonne. Oho, siis se hyppäät alas. Tästä systeemikin on ihan perisestä. Oho. Mikähän toi ääni oli? Mä en pääse tästä. Mä en vittu ikinä tuu pääsemään tästä. Jos mä pitäisin tätä kautta. Huijataan pikkusen. Ei. Jääh. Oli jo pidemmällä kuin aikaisemmin. Mä tiedän, että tästä pääsee jotenkin. Jos tuosta punaista juttua tuossa ei olisi, että niinku mulla olisi niinku paljon enemmän tilaa mennä alas, niin... Se otti sen siihen sitten. Viimeinen yritys. Sitten mä luovut. Ei, mä päätin, että mä vedän tän läpi. Mä vedän tän läpi. Saatana. Mene siitä. Mene. Ehkä... Sitten... Joo, antaa olla. 5 minuuttia nyt ollut tässä kentässä. En pääse, tuo on mahdoton. Hasikaa vittu. Tässä jotenkin tuossa pitäisi päästä jo. Jaha. Jaha, okei. Okay. Melkein, melkein. Jotenkin tuossa pitäisi vauhdilla päästä. Koitetaan vielä kerran. Näin kun vetää. Mut... Toi saatanan toi... Punainen juttu kusee kaiken. Eikö sen tarvitse olla ihan täysin? Joskus se väittää, että se on niinku valkoinen ja sit se ei onnistu kuitenkaan ottamaan sitä kiinni. Jos on vanan... nyt sit se aloittaa se alustuspanoa teet. Olko vittu, olko saatana. Mä en viime kerralla tosiaan mennyt nettiin ollenkaan, mutta... Mä olisin ihan huvikseni käydä vilasemassa. Kill female titan any Jew, normal day 8-10. Press 1 to end the game. Alpha 1 on 1, alpha 2 on 2 ja... Jaha, mun pitää mikä saa ottaa. Jaha, tuolla on toi female titani. Jaha, ja kuolin. No tommonen, siellä näkyy pari pelaajaa. Mut... Mistä mä voisin valita itselleni ton... hahmon? Jotenkin se pitäisi onnistua, mutta en tiedä miten. No ei. Ja pana kuuntelua, niin ei tapannut mitään. Ekalla kerralla. Eiku jaa, tosta. Joo, okei. Okay. Ja sitten tossa pystyis osallistumaan noihin. Sulla on vaan yksi pelaaja. Osallistumaan titaneihinkin, mutta se ei anna tässä pelissä tehdä sitä nyt. Ja mä en siis tiedä yhtään, että mikä tässä on niinku... Iden sop lukee, että 8 titania jäljellä ja... Joku... hemmetisti aika. Koitetaan tehdä jotain, katsotaan mitä tapahtuu. Saanko mä ketään hemmetä? Miten nää ampuu näitä?
ampuuko? En minä tiedä. Jaha, ohi. Humanity win. Mä sain tekstiviesti. Tuolla on ääni. Titan left 1. Okei. Okay. Jaha. Hei. Mene pois. Joo. Eiköhän tää riitä. Totta joo. Totta noin. Semmonen peli. Kannattaa käydä koittamassa ja kannattaa katsoa sitä sarjaa. Se on nyt on kai jonkinlaisella tauolla tällä hetkellä, mutta... Mutta joo, tota... Tänään tulee sitten vielä tota toi... Tai sitten tänään... Kolmantena päivänä tämä oli siis tosiaan toisen päivän... Video. Mä kattelen nyt, että toi äänet tosiaan menee oikein ja kattelen, mitä, jos, mitä pitää tehdä, jos ne ei mene oikein. Ja tota, tänään alkaa sitten tota... Tai seuraavaksi huomenna alkaa sitten tota... Tai siis, no niin... Kolmantena luukkuna alkaa uusi Let's Play. Joten tota... Se on siihen saakka ja seuraavaan Let's Flashiin sitten. Ja sitä rataan. Se on moro. No itse asiassa ennen kuin mä lopetan, niin credits. No ei ole kovin paljon kredittejä, mutta... Tämä peli on vähän niin kuin nyt äänensä mukaan läpi, niin onhan se hyvä näyttää lopputekstit vai mitä. Mut joo. Se on sitten seuraavan kertaan.